No niin, iltaa vaan. Kyllä se tästä lähtee tääkin päivä käyntiin tässä ja pääsin vähän vauhtiin tuossa pelaamisessakin, kun se ottaa oma aikansa siinä ja joku siellä kommentoi jo meikäläiselle, että miksen vain striimais lapsille tarkoitettuja pelejä? Ei susta ole tollasten aikuisten peleihin pelaamista. Eikä ketään, oikeesti ketään ei kiinnosta lasten pelit. Ketään ei kiinnosta katsoa, jos mä jotain Lego-peliäkin pelaan. Niissä ei ole mitään. Ei niissä ole meikäläisen yhtään mitään. Mä pelaan niitä, noita aikuisten pelejä ja K18 pelejä omalla tyylilläni. Vaikka mä pyörisin tuntitolkulla samassa paikassa pääsemästä yhtään mihinkään, niin se ei ole sulta pois. Se on meikäläisen tyyli pelata ja jossakin vaiheessa meikäläinen pääsee eteenpäin pelissäkin. Ja tällaista. Ja nyt mä vien noi pahvitkin tosta. Pahvitkin täytyy sitten viedä pois. Mulla on kauhea kasa. Kuunnelkaa nyt. Kauhea kasa pahvia tossa on. Niin mä ajattelin syödä tästä vähän jotain pientä nyt. Jotain ottaa pientä syöntiä tähän. Syödään tämmösiä leipiä. Kasvisjuttuja. Niin muutama kappale tohon voisi laittaa ja juustoa sinne joukkoon. Niin. Eiköhän se tästä, kun niitä leikataan tähän näin. Bengalin tiikeri kutsuu. Joo, tämmöstä, tällaisia, nää on tällaisia leipähommia ja kun näitä leikataan tästä. Pikkusen auki, niin tänne saadaan juustoa väliin. Täällä on tällaista, täällä sisällä on tällaista kasvishommaa, niin mä saan tonne juustoa tonne väliin, niin mä laitan tonne hyvin väliin juustoa. Ja sitten lämmitän tämmöiset juusto kasvispatukat. Noi näyttää lihakepakoilta. Mitä täällä on täällä leivän välissä. Mitä täällä on, niin näyttää sitten tää on lihakepakko, mutta tää on kasviksi. Tää on kasvista tämä täällä. Kasviskepakko. Se näyttää lihaiselta kepakolta, mutta se on kasvisversio. Ja sellaista, niin mä nyt tumppaan sinne vähän juustoa väliin. Juustoa, enemmän juustoa. Kun sais tätä juustoa tästä nyt vähän tänne tumpattua tänne väliin. Tänne kun sais vähän juustoa laitettua tänne väliin, niin. Ja sitten sais mikroon. Näin. Noin, kyllä me päästään Resident Evilissa eteenpäin, vaikka se ottaa oma aikansa. Ottaa oman aikansa se Resident Evil, niin kyllä me siinä eteenpäin päästään vielä. Näin. Ajattelin tossa jonkun emäkuvankin katsasta kohta. Ja tällaista, mutta siinä on tämän päivän opeta, tämän torstain. Tällaista ohjelmaa tulossa justiin siellä taas mikrosopioon, niin tämän päivän parasta ohjelmaa justiin juuri parasta ohjelmaa tulossa siinä. Ja mä rupeen tästä jatkaan tätä eteenpäin tätä päivää tällä tyylillä ja menkää te sillä, millä tyylillä te menette tätä päivää eteenpäin, 4. päivää. Ja mä menen tällä tyylillä eteenpäin ja tämmöstä kyllä meikäläinen eteenpäin siinä vielä pääsee, vaikka se ottaa oman aikansa siinä, kun mä en oo pelannut sitä oikeesti niin hirveesti. Sitä ensimmäistä Resident Evilia. Niin, ei tarvitse heti tuomita niin saatanasti heti, jos ei pääse eteenpäin, niin siinä heti tuomitaan. Että älä pelaa tollasia pelejä, jotka et sä pärjää niissä, et sä pääse niistä mihinkään. Pelaisit ja striimaisit vaan lasten pelejä, mutta ei meikä edes ton lasten peleihin. Mä pelaan äijäpelejä. Enkä mitään lasten pelejä, mutta ei siitä mitään sen ihmeempää. No, mä rupeen tästä. Hörpin vielä vähän kahvia tästä ja varmaan katselen vielä leffat tosta kohta.
tossa leffaa ajattelin kattoo kohta, kun tuli katsottua tossa eilen tota toi. Ja sitten toi Syysprinssi ja Henkensä edessä, noin kaksi mä kattoin, ne on samat näyttelijät. Toi ja toi Irina Birn on kahdessa eri elokuvassa. Näin, mutta ajattelin sitten, mulla on tuota Leijat Helsingin yllä ja olisi Leijat Helsingin yllä ja sitten olisi Thomas ja sitten joku tämmönen ihme, mikähän tääkäs sitten on. Tässä on toi Iina Kuustonen ja tämmönen, niin mulla on kolme kovaa vielä ja sitten olisi tää Tom Hanksin pläjäys, niin siinä olisi vielä kolme kovaa, neljä kovaa, ainakin neljä kovaa leffaa, mitä voisi katsoa vielä tänään. Varmaan kohta katton tossa ja sitten pelailen vielä tänään vielä, että katsotaan pääsenkö mä sinä eteenpäin. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää tälle aamupäivälle ja ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille. Pitäkää lippu korkealla. Se on näihin kuviin ja tunnelmiin.